Moikka, mä oon Karoliina. Mä oon aikaisemmin ollut Helsingin Boulder-keskuksella töissä. Olin siellä varmaan vähän yli 4 vuotta ja tykkäsin olla tosi paljon. Ja kävin sitten miettimään, että jos pistäisi oman keskuksen pystyyn. Asun tosiaan Loviisassa, niin se Helsinkiin ajaminen toki ehkä vähän tuntui pitkältä. Ja Porvoo on silleen sopivasti tässä välimaastossa. Ja mietin, että josko täällä voisi ehkä onnistua tällainen kiipeilykeskus. Tosi kiva saada ihmiset ymmärtämään, että kiipeily ei ole mikään ihan kauhean extreme-laji, varsinkaan boulderointi. Ja jos olisi mahdollisuus luoda Porvooseen sellainen, että ihmiset oikeasti uskaltaa vaan tulla ja koittaa. Boulderointihan on aika leikkimielinen ja tosi sosiaalinen kiipeilylaji, joka sopii ihan kaikille. Se tapahtuu alle 5 metrin korkuisilla seinillä ilman mitään köysiä varmistuslaitteita, eli sehän ei ole sama kuin köysikiipeily. Sen seinien alapuolella on sellainen aika paksu patja, se on vähintään 50 senttiä paksu, eli se takaa sen turvallisen alastulon sieltä seinältä. Boulderointi on mun mielestä tosi helppo tapa treenata. Se sopii ihan kaikille, ei tarvitse olla mitään urheilullista taustaa. Voi vaan tulla testaamaan, miltä tuntuu. Näillä näkymin näyttää siltä, että saataisiin syyskuussa avattua. Tietenkin ilmoitetaan siitä erikseen, kun tarkat päivämäärät selviää.